Minne jäi Saku sammakko matkalleen? Ennen kuin annamme omien ajatustemme lähteä matkalle, kuulemme Pohjois-Pohjanmaan liiton edustajan Auli Suorsan sekä Sulasolin edustajan Antti Palsalan tervehdykset juhlaamme. Lapset, voitte hetkeksi istua. Hyvä konserttiyleisö, tapahtuman järjestäjät ja arvoisa kuoro. Tänä vuonna itsenäinen Suomi täyttää 100 vuotta. Koko Suomi, kaikki suomalaiset ja Suomen ystävät on kutsuttu mukaan rakentamaan ohjelmaa ja juhlimaan yhdessä. Ja millaiset juhlat meillä onkaan meneillään. Tuhansia ja taas tuhansia tapahtumia, koko vuoden kestävää ilotulitusta. Se kiihtyy vain tulevan kesän ja syksyn aikana ja huipentuu sinne varsinaiseen itsenäisyyspäivään. Meillä on tässä käsillä yksi sukupolvemme tärkeimmistä hetkistä. Tämä juhlavuosi piirtyy meidän sydämiimme elämyksinä. Se kertyy muistoihin yhteisinä hetkinä ja kokemuksina ja jää ajatuksiimme pohdintoja vaativina kiperinä kysymyksinä. Juhlavuoden teema on yhdessä ja tänään täällä Nivalassa se konkretisoituu meille tämän upean kuoron esityksenä ja myös meidän yhteisenä kokemuksena tästä hienosta esityksestä. Minulla on ilo toivottaa Pohjois-Pohjanmaan liiton puolesta teille kaikille oikein hyvää Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhlavuotta. Hyvät laulavat lapset ja nuoret, järjestäjät ja arvoisa yleisö. Ensinnäkin kiitos kutsusta saapua tänne hienoon konserttiin. Täällä on tullut paljon tuttuja lauluja, joissa on tehnyt mieli laulaa mukana. Ja myös sitten vähän tuntemattomampia lauluja ainakin itselle. Mä oon itse, voi sanoa, että sydämeltäni kuorolaulaja, ja meillä on aina välillä kuorolaulajien keskuudessa huoli siitä, että miten kuorolaulu ja kuoromusiikki jatkossa Suomessa voivat. Mutta nyt kun katsoo tätä, niin täytyy sanoa, että jos muualla Suomessa on edes 10% siitä, mitä täällä Jokilaaksossa on tätä intoa, niin tällainen huoli on kyllä täysin turha. Että kyllä kuorolaulun tulevaisuus on hyvin turvattu. Lopuksi haluan toivottaa kaikille hyvää itsenäisyyden juhlavuotta, lauluintoa ja uskallan jo tässä vaiheessa toivottaa myös hyvää kesää. Nyt lähetämme omat ajatuksemme tuulen mukaan leijat laulun sanoin. Luokses kauniit ajatukset mun yli vuorten tuuli kuljettaa.